Perässä on se reikä, mihin laitetaan se tappi. No, onko se tappi? No sitten tuo uppoutta puolen tunnin päästä. Hyvin kääntää siitä Aalto. Ja nyt olisi sitten paikka edetä, mutta... Ja ehtiikö nyt vias tähän? Missä vaiheessa sieltä ja mistä reiästä Jippo tuota rynnistystään hakee. Pari kertaa se on ollut onnistua, varsinkin sivuraja heitto. Väri siirtää vasurilla. Nopea jatkoa koittaa siinä. Vias pelaa hyvin aallon kanssa. Aika on täysi, eli ensimmäinen jakso, ensimmäinen nelivitonen on pelattu, nyt mennään lisäajalla ja pientä epätietoisuutta.
nyt myös Fidan Seferi tuolla kärjessä hillumaan 20 jippoalueelta. Ja Bias ei ole paitsi, jossa saa pallon, ottaa sen nätisti haltuun ja kiertelee siellä pari kolme miestä. Ja nyt olisi siinä menossa sitten Rönkkö, tekikö neljännen maalin, ja harhauttelee ja edelleen. Näin alaspäin. Ainoastaan palloa pelataan ja sen jälkeen nosto korkeuksiin. Bias koetti hoitaa tilanteen, kovaa tullaan nyt paikalle, mutta Kvist hoitaa tämän. Ja sitten Bias jättää kanta päällä ja nyt lähtee, tai ei tarvitse hirveästi lähteä mihinkään, mutta saalistaa tästä ottelusta sen kolme pistettä vielä, kun Bias sieltä taistelee palloa.